Eli tämmöisellä mittarillahan se mittaa tuo kosteuskartoittaja silloin, jos te kuluttajana olette vaikka tilannut kosteuskartoituksen alin rakenne siinä käsillä, niin silloin voidaan aika hyvin luottaa tämän lukemiin. Monen asian perusteella tekee siitä sitten semmoisen päätöksen, että onko siinä märkätilassa joku, mistä on tullut esim. Vesivahinko. Ja siellä on liikkuu vettä siellä laatan ja vesieristeen välissä. Ammattilaisena tekee märkätiloja, niin sun pitää ajatella myös vettä, mikä liikkuu vesieristeen ja laatan välissä. Ei pelkästään ajatella, että se vesi liikkuu vaan siinä laatan päällä. Te siellä googlettaa, että olette saanut jostakin tämmöisen pintamittarin ja te siellä kotona pittaa. Ja sitten te voitte googlettaa, että sanon, että 90% varmuudella tässä on pikkusen korkeampia lukemia, mutta mä veikkaan, että tämä ei silti ole märkä. 36, 32. Morjesta pöytään ja tervetuloa uudelle videolle. Käydään tällä videolla vähän läpi vastapuretun kylpyhuoneen kosteusmittauksia pintamittarilla ja vähän muutenkin moristaa noista kylpyhuoneen kosteuksista, mutta sitä ennen kuin mennään varsinaisen videoaiheeseen, niin mun nimi on Hyväri Henri. Hyväri Henri, mikä on firman toimitusjohtaja ja perustaja. Me tehdään vähän erikoisempia laatoitustöitä tässä Oulun seudulla sekä myös sisäremontteja. Mulla on noin 20 vuotta mä näitä märkätiloja hierrellyt ja olen ollut muun muassa töissä tuossa entisellä Muntersilla vanhalla polygonilla ja siellä on useampia vuosia korjannut pelkästään vesivahinkoja, niin siinä on tullut mitattua itse kosteuksia ja myös seurattua siinä vähän kartoittajien toimintaa, kosteuskartoittajien toimintaa, että miten ne mittailee kosteuksia ja hakkee kosteusvahingon syitä ja tekee niistä raportteja, niin sitä kautta on näistä kosteusmittauksista jo voisi sanoa, että ihan hyvin kertynyt kokemusta. Plus sitten kaikki märkätilat, mitä on tehnyt sitten itse muiden firmojen kautta ja oman firman kautta, niin siellähän sitten aina välillä purkuvaiheessa vaiheen jälkeen pitää katsella niitä kosteuksia ja joskus kuivattaakin ja joskus joudutaan pilkkaamaan lattioita auki. Sen lisäksi mulla on tuo YouTube-kanava, missä tämäkin video on. Ota seurantaan, jos asia on sulle kiinnostavaa ja tulee katsottua näitä videoita. Instagramista mut löytää nimellä Henri Mikael Vaari. Siellä näkyy meidän tehtyjä kohteita sekä myöskin mun kotisivuilta voi löytää vähän referenssiä henrimikaelvaari.fi. Mutta nyt mennään varsinaiseen videoaiheeseen eli kosteusmittaukseen. Eli tässä nyt mulla on purettu kylpyhuone ja kaivon kohtalo nyt tässä esillä mulla. Ja siitä pitäisi vähän noita kosteuksia alkaa mittaamaan. Ja aika hyvin voi luottaa tämmöiseen pintamittariin silloin, kun kylpyhuone on purettu ja me saadaan se betoni sieltä lattiasta essiin tai seinistä saadaan, betoniseinästä saadaan se betoni sieltä tasoittaja vesieristeen alta essiin. Niin silloin aika hyvin voidaan luottaa tämmöisen pintamittariin, joka mittaa periaatteessa mittauslukema perustuu sähkön johtavuuteen. Niin aika hyvin pystytään mittaan ja arvioimaan ilman semmoista näytepalaa tai poranreikän mittausta niin näitä kylpyhuoneen kosteuksia. Eli tämmöisellä mittarillahan se mittaa tuo kosteuskartoittaja silloin, jos te kuluttajana olette vaikka tilannut kosteuskartoituksen sinne teidän asuntoon ja sieltä mitataan vähän kosteuksia ja käydään se märkätila läpi sitten myyntiä varten esimerkiksi, niin silloinhan se kartoittaja mittaa tämmöisellä pintamittarilla yleensä sitä lattiaa, mikä on suuntaan antava ja sillä voidaan vähän arvioida sitä kylpyhuoneen tilannetta silloin, kun siinä on laatta ja vesieriste päällä, niin silloin se on suurimmaksi osaksi suuntaa antava, mutta sanotaanko näin, että sitten kun on tämmöinen ihan betoni, se
se alin rakenne siinä käsillä, niin silloin voidaan aika hyvin luottaa tämän lukemiin. Eli kun tämä mittaa sitä niin sähkönjohtavuuden perusteella sitä, että missä olisi kosteutta. Eli jos se sitten kun sitä käydään silloin, kun siinä on vielä laatta päällä, niin sitä lattiaa tällä läpi, niin se antaa suuntaa, että missä siellä on kosteutta siellä laatan alla. Mutta tällä me ei voida tietää sitä, että onko se kosteus siinä laatan ja vesieristeen välissä, vai onko se kosteus tuolla betonissa. Sitä ei voi varmaksi tämän mittarin perusteella sanoa. Ja tosiaan monesti ihmiset luulee, jotka ei märkätiloja niin ammatikseen tee näitä, niin monesti kuluttaja luulee, että jos vaikka siellä on kosteutta tämän mittarin mukaan, niin siinä on joku ongelma. Ja se ei tarkoita sitä, vaan se ammattilainen, joka mittaa sen, niin monen eri asian perusteella, kosteusmittauslukemien perusteella, kylpyhuoneen kunnon perusteella, saumojen, silikoiden, monen asian perusteella tekee siitä sitten semmoisen päätöksen, että onko siinä märkätilassa joku, mistä on tullut esim. Vesivahinko ja mistä oikeasti tuo lattia on niin märkä tuolta, että siinä on ongelma. Eli kun tämä mittaa sitä sähkön johtavuutta, niin tuo kylpyhuoneen lattia laatan alla, varsinkin tässä niin kaivon kohdalla, niin siellä on mä voin sanoa, että 90%, jos kylpyhuonetta käytetään ja sitä mitataan pintamittarilla kaivon ympärille, niin se antaa kosteita lukemia verrattuna muihin lattiaan. Ja siellä on liikkuu vettä siellä laatan ja vesieristeen välissä siinä laastissa. Eli toisin kuin ihmiset monesti luulee, niin laattojen saumat ne ei ole veenpitäviä. Ne läpäisee vesihöyryä ja ne läpäisee myös vettä. Eli aina kun käydään suihkussa ja varsinkin jos vesirasite on tosi kovaa siinä kylppärissä, niin se on ihan varma, että kun sitä pintamittarilla aletaan mittaa, niin kaivon kohdalla on korkeita kosteuslukemia. Ja se johtuu siitä, että siellä on vettä siellä laatan ja vesieristeen välissä, mikä ei ole ongelma, jos sitä ei ole aivan hirveitä määriä ja se pääsee kuitenkin sieltä vapaasti valumaan kaivoon, että se jalat kassaantuu tänne. Ja yksi semmoinen tilanne, missä se saattaa alkaa kassaantumaan tänne, niin on semmoinen, missä kaivon kansi, metallinen kehys on laitettu liimamassalla kiinni tämän kaivon ympärille, vejetty niin, että se liimamassa on vesieristeessä kiinni, siinä ei ole laastia eikä mitään välissä, niin se tuonne semmoisen tuhon. Eli aina kun ammattilaisena tekee märkätiloja, niin sun pitää ajatella myös vettä, mikä liikkuu vesieristeen ja laatan välissä. Ei pelkästään ajatella, että se vesi liikkuu vaan siinä laatan päällä. Eli kun saumoista immeltyy vettä tuonne vesieristeen ja laatan siihen väliin, niin se pitää huolehtia, että se laastia pitkin pääsee se vesi valumaan täältä vesieristettä pitkin niin kaivoon. Eli ei tukita liimamassalla tai millään, mikä ei päästä vettä läpi niin tätä kaivon kohtaa. Jos halutaan laittaa vaikka kaivokansi liimamassalla kiinni, niin ennemmin semmoisilla tuppoilla, että sieltä välistä pääsee kuitenkin se vesi liikkumaan tuonne kaivoon. Eli asiasta viietteen siis siellä liikkuu aina vettä tuossa kaivon ympärillä, ja se ei tarkoita, että kylpyhuoneessa on vesivahinko, jos pintamittarilla saadaan tästä korkeita lukemia. Se on isolta osalta hyvin normaalia, että se on siinä märkä. Kun siellä on oikein tehty vesieriste ja se pääsee se vesi valumaan tuonne kaivoon, niin siinä suurimmaksi osaksi ei tule ongelmia sitä kautta. Eli silloin kun sitä mitataan, sitä kaivon ympärystä, niin tämä pintamittari antaa suuntaan ottavia lukemia, missä on isoin sähkön johtavuus täällä. Ja me ei sillä tarkasti voida tietää, että onko siinä kyseessä semmoinen asia, että vaikka vesieriste on rikki ja se kosteus on tuolla vesieristeen allakin täällä rakenteensa,
Eli sitten saattaa olla semmosiakin lattioita, missä on vaikka kipsilevy tuolla alla. Se on vaikka tuota yläkertaa, sillä on kipsilevy alla ja siinä on joku valuu, niin sitten sinne jos se pääsee, niin kun se verieristeen läpi se vesi sinne, niin siellä voi alkaa se levy esimerkiksi homehtumaan. Tai jos siellä on puurakenteita siinä, niin ne homehtumaan, mutta suurimmaksi osaksi tämmöisessä betonilattiassa sekään ei ole mikään hirviä asioita, siellä vähän vettä olisi siinä betonissa, kunhan sitä ei vaan niin paljon sinne mene, että se vesieriste korkkaa sitä irti. Betonin kanssa pärjää aika hyvin, tai sitten kun se lämpötila tehdään uusiksi, niin se on vain kuivatus, betonin kuivatus sitten siinä. Mutta sitten jos siellä on puurakenteita, niin se alkaa homehtumaan siellä helposti ja silloin monesti joudutaan aukaisemaan sitä lattiaa, jos vesi on tuolle päässyt. Eli tämä pintamittari, nämä lukemat, mitkä tämä pintamittari näyttää, niin ne vaihtelee mittareiden välillä. Eli jos kuluttajana olette ja sitten rupeatte siellä googlettaa, että olette saaneet jostakin tämmöisen pintamittarin ja te siellä kotona mittaa, ja sitten te lähdette googlettaa, että mikä lukema pintamittarin mukaan kertoo, että betoni on märkä tai että on joku vesivahinko. Niin se vaihtelee mittarien mukaan se lukema ja semmoinen yksittäinen lukema ei ole semmoinen, minkä perusteella tämän pintamittarin perusteella voidaan sanoa, että nyt se on märkä, vaan ne on vertailuarvoja. Eli tämä antaa tiettyjä lukemia, se riippuu siitä betonin iästä, betonista, siitä niin hyvin monet, mä oon huomannut kokemuksesta sen, että kuiva betoni, jos se on niin eri betoni, eri rakennuksen betoni, se voi näyttää aika paljonkin eri lukemia niin verrattuna sitten toisen talon betonirakenteeseen. Eli tällä mittarilla, kun ruvetaan mittaamaan, niin pitää katsoa ensin niin vertailla niitä arvoja. Nyt kun ruvetaan mittaamaan tästä betonin päätä, niin me aika hyvin vertailevalla mä voin sanoa, missä on kosteutta ja pitääkö sitä kuivattaa. Mutta jos tässä on laatta ja vesieriste päällä, niin pintamittarilla ei voida sitä sanoa, vaan silloin pitää tehdä porareikä tai näytepalamittaus. Eli meidän pitää silloin päästä käsiksi tänne betoniin ja ottaa sitä näytepalaa ja analysoida sen kosteus, jos me halutaan tietää ihan 100% että onko semmoisessa kylppärissä, missä on laatta tässä pinnalla, niin kosteutta tuolla betonissa. Tällä me voidaan vain suuntaan antavia lukemia saada tästä ja analysoida vähän sitä, että onko se kosteus, minkä tämä näyttää, niin normaali tässä kaivon ympärillä, vaan onko siellä jotakin muuta vikaa, ja sen tekee sitten se ammattikosteusmittaaja, mikä on vuosia mitannut niitä kosteuksia, joka pystyy arvioimaan kokemuksen perusteella sitä kosteutta, mutta myöskin kylpyhuoneen ikää, kaikkia saumoja, silikooneja ja muita tiloja mahdollisesti, minne se kosteus olisi voinut mennä, jos siinä on kosteusvahinko, niin kaikkia noita tietoja käyttämällä se pystyy arvioimaan sitten, että ajatteleeko se ammattilaisena, että siinä on joku nyt vikana ja tarvitaan toimenpiteitä. Mutta suurimmaksi osaksi se on normaalia, että tässä kaivon ympärillä on kosteita lukemia siinä palavissa kylppärissä. Ja tosiaan nyt kun ruvetaan mittaamaan tätä kosteutta tällä mittarilla tästä betonista, niin mä otan täältä joka paikasta lukemia. Aika lailla mä tiedän, että se on hyvin epätodennäköistä, että tämä olisi kokonaan märkä tämä betoni. Koska mä purkuvaiheessakin olen oppinut tunnistamaan, mä oon niin paljon purkanut elämän aikana, että kun se kosteus on tietyn verran sitä kosteutta tasoitteessa vesieristeen alla ja tässä betonissa, se ei pölyä enää samalla lailla. Mä huomaan jo siitä heti, että nyt tämä on märkä tämä betoni. Ja mä tiedän suurimmaksi osaksi, että tässä ei ole ollut purkuvaiheessa sillä lailla, ja mä voin 90% varmuudella kokemuksen mukaan sanoa, että tämä betoni on täältä kuivaa, koska nämä lukemat on tasaisia ja nämä on hyvin alhaalla. Eli tämän mittarin mukaan mä tiedän, että
aika paljon tämän mittarin mukaan, jos se on 60 tai 70 tämä lukema, mikä tässä on, ja kyseessä on betoni, nimenomaan tämmöinen perusbetoni, niin se alkaa olleen märkää, mutta niin kuin sanoin aluksi, niin se on hyvin tilannekohtainen, joka betoni näyttää eriä. Tai niin kuin monesti näyttää, eli monesti kuivana joku betoni näyttää esimerkiksi 50 tai 40 tällä mittarilla. Ja sitten kun se on kostia, se alkaa mennä kostiaksi, se on 7-60 helposti ja sitten nousee vieläkin sitä korkeammaksi tämän mittarin mukaan. Mutta tämä betoni esimerkiksi näyttää kuivana, se on 30-35, 35, 30, 30. Mä voin aika varmasti niin sanoa 30 täältäkin. Mä voin niin kokemuksen mukaan aika varmasti sanoa, että 30 on se lukema, missä tämä betoni on aika lailla kuiva. Aika lailla kuiva. Ja mä en ole mitään, nyt on ensimmäinen kerta kun mä mittaan, kun mä tätä videota laitoin tekemään. Mä sanon, että 90% varmuudella tässä on pikkusen korkeampia lukemia, mutta mä veikkaan, että tämä ei silti ole märkä. 36, 32, 40, 39, 32, 34, joo, 39. Ja tosiaan, jos täällä on joku metalli vaikka menee tuolla, niin se voi näyttää hyvinkin paljon korkeampaa. Eli sä et voi niin etsiä jotakin yhtä pistettä, että joo, tässä näyttää 50, onkohan tämä märkä, vaan sun pitää mitata sitä ympäriltäkin näin. Ja niin käyttää järkiä siinä, että siellä voi olla joku, mikä saa sen näyttämään, joku vesiputki tai joku, mikä saa sen näyttää tosi korkeaa lukemaa helposti. Mutta se on hyvin pikkusen korkeampi tästä, mutta voin sanoa, että se ei ole tuostakaan märkä. Eli se on se tietty märkyys, mikä sitten tekee sen, että sitä ei saa pinnottaa. Eli se suhteellinen kosteus. Ja se on joissakin vesieristeen, tai niin se milloin jonkun tasoitteen tai vesieristeen saa ruveta laittaa betonin päälle, niin se on se suhteellinen kosteus, mikä sitten. Ja sen näkee vaan, sitä ei näe tällä. Sen näkee vaan niillä oikeilla mittauksilla, missä otetaan näytepala tai porareikämittaus, niin laistetaan se haistelija ja se haistelee sitä kosteutta. Mutta kun tämä on vanha betoni, eli uusi betoni mitataan aina semmoisella näytepalalla tai porareikämittauksella. Mutta kun tämä on vanha betoni, niin me tiedetään, että tämä on jo sen tekovaiheen kuivuminen on tässä jo tapahtunut. Eli jos tässä on joku, mikä aiheuttaa kosteutta, niin se on tullut täältä ulkopuolelta sillä lailla, että se ei ole enää se rakennusaikainen kosteus tässä, niin silloin me voidaan luottaa tähän mittariin sillä, että me vaan verrataan tätä. Ja mä tiedän kokemuksesta, että tämä on niin kuiva, että se suhteellinen kosteus on tässäkin, missä se on vähän korkeampi tällä, niin kuitenkin sitä luokkaa, että sen saa pinnottaa. Ja se jonkun verran vaihtelee tasoitteiden ja vesieristeiden välillä se, että että kuinka märälle ne voi laittaa. Monesti kaksikomponenttiset hengittävät saa laittaa, muistaakseni, ettei nyt väärin sano, niin muistaakseni se saa laittaa kostiammalle. Ja esim. Akryylibetoni taisi olla, että se saa olla vähän kostiampana kuin joku muu. Esim. Vesieriste taisi olla näin. Taisi olla, että Ardexin 8+9 esimerkiksi niin saa laittaa pikkusen kosteampaa betoniin, mitä sitten tuommoisen yksikomponenttisen vesieristeen. Muistaakseni, voin olla väärässä, mutta näin mä muistan. Joo, elikkä olikohan siinä vielä mulla kaikki asiat, mitä mä halusin tähän videoon sanoa. Mä uskon, että siinä pääpiirteittäin tuli ne asiat käytyä läpi. Eli suuntaa antava on tämä mittari ja ei kannata alkaa Googlesta sitä katsoa, että joo, mikä on märkä kosteuslukema ja varsinkin jos siinä on vielä laatta päällä, niin tilatkaa sinne ammattilainen se analysoimaan ja katsomaan
enemmän pitää alkaa katselemaan niitä numeroita Googlesta ja miettimään, lukemaan sieltä, että milloin kylpyhuoneessa on vesivahinko. Ja se, joka on myynyt tämän asunnon mulle, niin vesivahinko tässä onko mittarilla oli tästä korkeita lukemia, niin se ei tarkoita sitä tosiaan tällä pintamittaisella. Joo, kuvataan tuolla vielä vähän. Tässä kun on purettu kylpyhuone, niin sammaa syssyy vähän 20 minuutin pituinen video ilman mitään käsikirjoituksia. Toivotaan, että tämä siihen muistin kaikki sanoa. Eli betoniseinä on tässä, se on jyrsitty kokonaan tuosta. Ja se, että siellä on pikkusia tuommoisia, tässäkin on vesieristetty tuo seinä selvästi ilman tasoitetta, niin siellä on tuommoisia koloja. Se ei haittaa, jos sillä vanhaa vesieristettä on vähän näkyy. Mutta se, että se on suurimmaksi osaksi pois, niin se riittää. Ja nuo kaikki kulumat ja tuommoiset on käyty läpi. Ja sitten siporeksiseinät on tässä nämä toiset, ja ne tekee aina työtä hyvin paljon tuossa purkuvaiheessa, kun se tahtoo haukata tuonne ja se pölyttää paljon, ja sitten taas iso homma tasoittaa noita seiniä tuommoisen siporeksin jyrsimisen jälkeen. Ja tosiaan lattia jyrsitään sillä, että sieltä on vanhaa tasot ja seinät myös, niin että vanha tasoite pois ja vanhaa vesieriste. Ja sitten, että siellä on tämä betonin kivi näkyy, että siellä ei ole betoniliimaa. Siellä ja tässä vielä pikkusen mulla on hyvin vähän purkamista, mutta suurimmaksi osaksi on valmis tämä purku. Näillä eväillä tämä video. Ja tähän tilataan sitten vielä valavoja, taloyhtiön oma valavoja mittaamaan nämä kosteudet vielä niidenkin puolesta. Ennen kuin aletaan kassaamaan tässä. Muistatte taas, mitä se on oululaista laatutyötä.